tuttuja miehiä käymässä keskuskentällä Ilmari Niskanen. Mikä tuo miehen nyt Savoon tässä alkukesästä? Sanoit, että koti ikävä, että tosiaan pitkä vuosi takana tuolla Saksassa ja ehdottomasti halusin, että kun päästiin lomalle, niin mahdollisimman äkkiä takaisin Suomeen ja siinä alkuaika karanteenissa ja nyt sitten tosiaan toisen negatiivisen testin myötä niin tänne kotimaisin, että kävin tuossa jo Kiuruvelle ja nyt sitten tänne toiseen kotipaikkaan. Että. Niin, nyt lomaan vietossa. Minkälainen sitten tässä on tämä lyhyen Suomi-loman ohjelma? Varmasti kalenterissa aika paljon täydettä. No joo, on, mutta kyllä minä haluan ehdottomasti myös lomailun kannalta ottaa, että tuossa kuitenkin niin tosiaan pitkä kausi takana ja on vähän terveysmurheita ollut, niin haluaisin ne hoitaa kuntoon. Ja ei tässä tosiaan hirveän pitkä tämä loma ole, että pitää ennen juhannusta jo mennä takaisin sitten, että siellä heinäkuun lopussa sitten alkaa jo kakkos Bundesliga, niin sinne sitten pre-seasonille täysin valmiina. Niin nyt tosiaan pitkä kausi takana ja joukkueesi kausi päättyi onnistuneesti nousuun kakkosbundesliigaan. Jos mietitään kautta omalta osaltasi, niin minkälaisen jälkianalyysin olet tuosta menneestä kaudesta sitten Ingolstadissa tehnyt? No, suoraan sanottuna kyllä se surkea kausi oli henkilökohtaisesti. Alkuun sain tosi hyvin vastuuta, en onnistunut lähellekään toivotulla tavalla ja sitten se syystä tai toisesta niin vastuu rupesi vähenemään ja loppukausi meni ihan katsoman puolelle, että kyllähän siinä oli terveysmurheita ja muitakin probleemia, mutta henkilökohtaisesti iso pettymys. Totta kai oli tosi tärkeää, että joukkueen kannalta saatiin se nousu sinne kakkosbundesliigaan. Nyt meillä vaihtui valmentaja, niin ihan varmasti saan itse sitten uuden mahdollisuuden tuossa kesällä, mutta se pitää sitten vaan pystyä käyttämään, mutta kyllä minä olen täysin valmis siihen. Niin, nyt tosiaan tietyllä tavalla puhtalta pöydältä päästään sitten lähtemään tuohon tulevaan kauteen, niin mitenkä paljon nälkää ja uutta virtaa se nyt tuo, kun pääset taas uuden alun eteen, tavallaan uusvanhassa seurassa? Kyllähän nälkä on siis ihan älyttömän paljon, että jos verrataan tuota fiilistä, niin kuin mitä se tuli noususta tai mitä se tuli sitten Kupsin mestaruuskaudella, niin kyllä sanoit, että Kupsin mestaruuden jälkeen fiilis oli 20 kertaa siistimpi, että totta kai vaikka tuokin oli tosi hieno homma ja joukkueelle tärkeä, niin kyllä se totta kai syö sitä fiilistä, kun siinä ei itse ole mukana. Ja kyllä minä kuitenkin elän niistä onnistumista kentälle ja siinä, että saa olla mukana siellä ja auttaa joukkuetta. Ja ei se tuolla katsomun puolella ei se häviä ole. Nälkä on ihan hirmuinen. Lähdit silloin viime europelien keskellä tätä Kuopiosta, niin mitä kaikkea ehkä pelaajana itsellesi on tapahtunut? Tämä rooli on ehkä hieman erilainen, oli ainakin nyt tuolla Ingolstadissa, mitä se oli viime vuonna täällä Kupsissa, ja hieman erilaista jalkapalloa pelasti siellä. No joo, kyllähän mulla varsinkin alku oli isoja ongelmia siinä pelisysteemistä. Meidän laiturit pelasi tosi keskellä ja sitten se ei minulle ikinä ole sopinut oikein hyvin. Ja kuitenkin se ihan omiin paikkaan vasen laituri ja siellä pelasin oikealla puolella ja keskellä, niin kyllähän siinä oli varsinkin alkuun isoja ongelmia. Ja sitten tuossa kevätpuolella, mitä pelejä sain pelata, niin meni kuitenkin omalta osalta suhteellisen hyvin, että koin, että siinä kehitystä ehdottomasti tapahtui, mutta sitten syystä tai toista, niin se vastuu tosiaan oli sitten loppukaudella täysin olematonta. Mutta kyllä minä koen, että kehitystä on tapahtunut, mutta kyllä sitä pitää tapahtua edelleenkin. Kyllä mies on valmiina töitä tekemään niin kuin aina. Se tiedetään. Mitenkä paljon olet teidät nyt Kupsin ottaa sitten katsoa tuolta Saksanmaalta? Itse asiassa joka ikinen peli on tullut katsottu, että ainutta Kupin finaali aikaa, niin kerkisin vaan jatkoa ja rankkarit kaattua, mutta sanoin, että sekin oli ihan kohtalaisten viihdettä kyllä. Että, mutta muuten niin kaikki on sattunut meidän pelitkin sillä tavalla hyvin, että on kerennyt kaattumaan. Ja totta kai todella innolla ja ilolla on seurannut, että nyt tietysti vähän ehkä tuloksellisesti vaisempi jakso, mutta kyllähän joukkojen materiaali on erinomainen, että kyllä kun mietitään talven pelejä mitenkään älyttömän hyvälle näyttö, niin kyllä se varmasti löytyy vielä takaisin se vahva peli ote sieltä. Ja eikö se näin ole sovittu, että ihan hetkeen, että sitten Kupsiin tulet takaisin ja tulet sitten, kun Euroopan kerrat on vallattu? Nimenomaan, että ei tosiaan suunnitelmissa, ei missään nimessä ole Suomen paluu, että kyllä ulkomailla tehdään uraa niin pitkä kuin mahdollista sanoa, että siinä, tähän se olisi 2033 ehkä, niin sitten uudella stadionilla. Nimenomaan uudella stadionilla sitten takaisin.